Hyvää iltaa, tässä on The Rambo Night. Älä kysy oikeesti mistä toi nimi tulee, mä en tiedä yhtään itekään. Siis mä perustin nyt tämmösen YouTube-kanavan ja mä ajattelin, että mä teen videoita. Ja nyt mä haluan kysyä teiltä, että minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä? No siis kyllä mä tiedän minkälaisia videoita mä ajattelin tehdä, mutta mä haluan nyt tietää teiltä, että haluatteko te nähdä jotain erityistä? Siis jättäkää kommentti tämän videon alapuolelle, jos te haluatte, että mä teen jonkinlaisia videoita. Mä otan kaiken huomioon ja mä yritän ottaa kaiken huomioon, mutta mä oon aika heikko tässä tekemisessä, mä en osaa paljon mitään. Ja mä teen periaatteessa nyt kaiken yksin, että katsotaan mitä tästä tulisi. Jättäkää kommentti ja tilatkaa mun kanavaa. Tulee tietää miksi. Te haluaisitte siis. Mutta siis hyviä illan jatkoja. Tässä on The Rambo Night.